asiakas yhdessä palaverissa oikein hihkas, kun se näki meidän työn tulokset, että tämä muuttaa koko toimialan, niin se oli tosi kiva kuulla kyllä. Se on voittanut vuosien saatossa yhteensä 6 Suomen mestaruutta. Oulun on, katsotaan tämä, Väyrynen, pääseekö paikkaan? Talles pudottaa hienosti, Riku Selander, pitkien heittojen mies, tällä kertaa lyhyt versio. Mansa pääsee murtautumaan alueelle ja tarjoilee siinä. Ja näin Denis Antamolta lupa. Dahlström. Warden nyrkkeilee pallon rämmäksalueen rajalle. Talles lähtee kokeilemaan. Hiukan tuollainen toivotaan pallo. Ei tuon nousun kanssa ollut mitään tekemistä. Hän oli silloin vielä teini poika. Vähän niin kuin Miika Koskela nyt. Luokaton syöttö Koskelalta Kario. Väyrynen, mutta se jää kyllä. Popovic kärkkärillä palloa Diego Tomasille. Väliäkö sillä, kun menee omalle miehelle. Talles kaatuilee, ei virhettä. Nähdäänkö Könkkölältä jälleen nousu? Nähdään! Hän huijaa siinä Diego Tomasin. Ottaa jälleen Bansan mukaan oikealta. Hiukan kova on tuo ensimmäinen kosketus. Sen jälkeen haetaan Tomasia. Saksi potku! Olipa hienosti rakennettu hyökkäys AC Oululta. Ja jälleen sen moottorina, käynnistäjänä, 18-vuotias Marius Könkkölä. Wow. Kahden mielen muuri, Taneli Hämäläinen. No niin, hyvä veto. Ampui niukasti yli maalin. Callum Ward oli kyllä tuossa tilanteessa ihan hyvin mukana hollilla, mutta oli tyylikäs laukaus. 20-vuotias Taneli Hämäläinen, vierasjoukkueen maalivahti. Floro ampuu kohti tuolla nurkkaa. Kraido joutuu venymään kelpo torjuntaan, mutta venyy. Ja torjuu. Ja tästä AC Oululle puolestaan heidän ensimmäinen. Nyt on Väyrysen paikka ja siellä on pallo! Siellä on pallo maalissa! Kävikö siinä niin, että Miika Koskelalle tuli pieni kompurointi ja näin Tim Väyrynen. 8. ottelu ja kauden 6. maali. On kyllä kuuminta hottia Tim Väyrysen esitykset tällä kaudella. Talles saa siitä taputukset ja näin vierasjoukkue siirtyy kuin siirtyykin 1-0 johtoon. Mielestäni ennen tätä AC Oululla jopa paremmat tilanteet. Katsotaan Ricardo, jonka avaus tällä kertaa on loistava Talles. Ja siinä Koskela hiukan, ei kompuroi, mutta ei pysty kurottamaan palloon. Näin, yritys on kova, mutta tulokset on. Ja Talles on hän, joka tuon tilanteen rakentaa. Ja viimeistely on kylmä viileä. Suutarin kengät aika liukkaat. Toki Nurmellakin on siihen jotakin tekemistä. Hieno jatko Dahlströmiltä. Usochuk ampuu suoraan päin. Ricardo nousee tällä kertaa tukemaan hyökkäystä. Carillo, Ricardo! Eikä pysty hyödyntämään tuota tilannetta. Pallo on vallan väline pallolupeleissä, niinhän sanotaan. Ja nyt Kupsilla on ollut aika pitkä painostusjakso tässä, joka jatkuu edelleen. Järvinen ei ole paitsiossa. Antaa siihen Tallesille, joka ampuu Kuopion palloseuran 2-0 johtoon. Olipa kylmän kliinisesti käytetty tilanne. Riisto, sen jälkeen maltilla rakennettu hyökkäys. Iiro Järvinen ei ollut paitsiossa, kääntyi, otti tyhjän tilan pois ja Tallesilta jäätävä viimeistely. Uso Chukwu pudottaa siihen. Ei ollut Järvinen paitsiossa. Antaa taakse ja Talles oululaisessa jalkapallossa. Hämäläinen. Pystyykö pitämään pallon kentän puolella? Kyllä, ja Carillo hienosti olkapäällä pallon mukaan. Sen jälkeen Väyrynen katsoo, nostaa Carillo, pääsee palloon, keskittää.
Ja Rafinha katkaisee ja lähettää sitten viime kaudella tosiaankin. Sarjapaikka säilyi vasta karsinnan jälkeen. Rops voitti kotona 2-1. Oulu toisen osaottelun 2-0. Ja nyt se johtaa 3-0. Kun Brassi Taljes iskee illan toisen maalinsa. Siihen vielä ensimmäisen maalin maalisyöttö. Ja jälleen tuo viimeistely. Hei nyt nuoret ja miksei vanhemmatkin jalkapallon ystävät, katsokaa Brassi Tallesin viimeistelyä. Siinä ei ole voimaa juurikaan takana, mutta se on millin tarkka. Lähtee Karion vapaaheitosta sitten. Anna ja mene. Give and go peli. Ensin käyttää siinä Väyrysellä, joka suojelee hyvin liike. Brighton Moser putoaa kyydistä ja sitten aivan tolpan juureen. Callum Ward on voimaton. Hufs johtaa 3-0. Nyt Brighton Moser riistossa. Siellä on Anini. Pelittelee vähän käsiään, että missä syöttö viipyy. Vastassa on Thomas. Anini. Lähteekö haastamaan? Hakee omaa ratkaisua, joka on hyvän sorttinen. Kyllä. Tulossa heti seuraavasta pelikatkosta. Nyt on paikka. Lopes, mutta Kreidel reagoi nopeasti. Ja Paulo Ricardo. Näyttää, että miksi hän on yksi tämän sarjan parhaita, jos ei parhaassa toppari. Kova on Kuopion palloseuran materiaali ja hienoa työtä Sivo Valakarin johdolla siellä ollaan tehty. Tietysti sieltä on sitten kuulunut viime päivinä hiukan murheellisiakin viestejä tai sellaisia harmillisia, mutta näyttää siltä, että edustusjoukkueen keskittyminen on kuitenkin pelillisissä asioissa, ei niissä asioissa, mitä mahdollisesti siellä offisen puolella, toimiston puolella on tapahtunut. Tylyä kertomaa kotijoukkueen näkökulmasta. Kuopion palloseura lähtee kohti kotia, kohti Pohjois-Savoa. 3-0 voiton turvin. Kentän tähti ilman muuta. Talles Brenner de Paula, brasilialaispelaaja, alusti Tim Väyrysen avausmaalin ja teki itse sitten 2-0 ja 3-0 osuman. Asiakas yhdessä palaverissa oikein hihkas, kun se näki meidän työn tulokset, että tämä muuttaa koko toimialan, niin se oli tosi kiva kuulla kyllä.